Me ollaan saatu yli 500 seuraajaa viikonlopun aikana. Pitäisköhän meidän vaan ryhtyä somevaikuttajiksi? Niin jo hei, mä haluaisin pyytää anteeksi. Ihan sama. Pitäisköhän mun jättää teidät kahden? Ei! Siis ihan miten vaan. No, mulla on anyways kiireinen tapaaminen just nyt, joten moikka! Ne teidän leipämun IG-postaukset on oikeesti superhyviä. Vähänkö hyvä keksintö? Jaa, no kiitos. Teitkö sä ne ihan ite? En, vaan millinkaan. Ja munkin pitäis vähän niinku nyt mennä. Okei, no näkyvillään. Just joo.